katsoin, niin piti mennä takaisin. Ne näki joulupummeille. Huhuu! Kuka siellä? No siinä on. Ja nyt kävellään ihan. Sanoit, miksi sulle on sanonut, että ei. Mä olen molemmat käteen. Tämä oli tämä katsomiskerta ja kevätjuhlassa sitten esittää. Neiti on varovainen. Huhuu. Oho, nouse vaan ylös. Se katsoo kynttilöitä. Siellä on kynttilöitä. Laitikin on polttanut kynttilöitä siellä. Moi. Oho! Mihinkä sä oot matkalla? Neiti. Ei oteta sitä tuolia. Chop, chop, chop. Vesi, kato, se tuoli ei ole semmonen kärry. Kokeilepas mennä ihan ilman kuule tuolia. No niin. Niin. Joo. Ai. Uh-oh. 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 Meillähän oli eilen vanhusten talo.